Ja tervetuloa Tyrnävä Showhun. Olen ammattitaikuri, ohjaaja, käsikirjoittaja, keksijä Tatu Tydi. Ja toimin nykyään myös kaupungin valtuutettuna Raaseporissa. Ja tänään tulee oikein kiinnostava jakso. Nimittäin erittäin mukava vieras. Ja mennäänpä sitten tonne katsomaan, mitä täältä on tulossa. Eli vieraana vanha toimittaja, Ylen konkari, Venäjän kävijä Arvo Tuominen. Terpati terppa kaikille. Eli tervetuloa Tyrnävä Showhun ja Arvo Tuominen. Kiitos. Tänne meidän matalaan studioon. Aloitais katsoa aika korkealla. No on se, me olemme mustassa taikamaailmassa. Joo. Ja jotka ei tunne Arvo Tuomista, varmaan just tuossa nuoremmassa polvessa on, niin olet vanha toimittaja tuolta Yleltä. A-studiossa ja sen jälkeen dokumentaristina. Ja ehkä nuoremmat tuntee mut siitä, että mä tein tämän 30 donaa Hanoi Rocks-jutun aikoina. Joo, 80-luvulla, mistä mäkin, kun mä lukasin tuossa muisteessa. Ja sit sulla oli tää Iiro Viinas. Joo, tää tonnin devalvation vedon lyönti. Sitten mä oon tehnyt Dingosta tässä Dingomanian ja Himistä mä tein, ennen kuin kukaan Himi tunsi Suomessa, niin mä tein Himistä dokkarin ja kaiken näköisestä. Mutta sitten mä aloin tekemään Venäjästä tuossa 90-luvulla entistä enemmän ja siirryin nyt tosiaan A-studiosta dokumenttipuolelle sitten. Ja 2000-luvulla mä tein aika paljon dokkareita. Viimeinen, mitä venäläinen dokkari tuli 21, eli ennen tätä sotaa. Sen nimi oli Vuolasti virtaan vuoksi, mikä kertoo tästä joesta, joka lähtee Saimaasta ja päätyy Laatokkaan ja elämästä sen varrella. Joo, kiinnostava aihe. Ja mä oon itse myös tunnenut Venäjää paljon ja mä oon karjalaivakkoja isän puolelta. Eli meillä jää semmoinen 345 hehtaaria, 13 kilometriä Viipurin keskustasta, semmoinen paikka kuin Rasalahti. Ja se oli 12 muun perheen kanssa osuuskunta ja se oli ollut 1400-luvulla Harmainen veljen luostari ja sitten he ilmeisesti lopettivat hengittämistä. Sitten tuli Naantalin luostari ja sitten se Svedut sosialisoi sen ja oli eri kenraalien liikemiestä ennen kuin sitten papaan isä Juho Tyni 1908 niin perusti tämmöisen osuuskunnan ja osti sen. Ja oltiin ja se me menetettiin siinä. Ja noin, just noin paikat, mistä sä kerrot, niin mä en ole koskaan käynyt noissa. Joo, se on äärimmäisen mielenkiintoista, että meillä on, mä kutsunkin Venäjää lähikaukomaaksi. Eli heti kun me yritetään rajaa, niin maailma muuttuu. Siinä muuttuu aakkoset, kieli, uskonto ja mieli, koska kun me ollaan hirveän individualistisia, niin siellä ollaan kollektiivisia, koska se on tämmöinen klaaniyhteiskunta luonteeltaan, että pidetään kavereiden kanssa niin kuin kimppaa kuin meillä tai, ja just sukulaisten, kun meillä taas niin kuin lähinomainen on viranomainen yleensä. Joo, se on hyvin sanottu. Ja siihen on, koska sehän on, että se maailma ero hyvin paljon, kun lähdetään tuon itäraja yli. Ja sitten mitä kauemmas mennään itään, niin sitä erilaisemmaksi se tavallaan menee. Mutta yhteistä siinä on se, että se on kollektiivinen, eli pitää tavallaan kuulua johonkin, niin kuin Japani on ja Kiina on ja Koreat. Se on kiinnostavaa. Ja sitten taas toi Venäjän kohdalla, niin se on varmasti se suuri skisma, on se, niin kuin se iso maamerkki 1054 suunnilleen, milloin se kirkot eräsivät toisistaan. Se on tietenkin ortodoksisen ja katolisen kirkon ero on toinen. Ja sitten toinen, että Venäjä ei oikein osaa päättää, kuuluuko se itään vai länteen, koska siis sehän kuuluu, niin sen kulttuuri on länsimaista, jos ajatellaan niin kuin Tchaikovskiin, niin länsimaista musiikkiahan se on, eikä mitään itämaista. Mutta sitten vastaavasti se kulttuurissa palataan itämaisia piirteitä, kuten esimerkiksi tämä kasvojen säilyttäminen. Et kun aina sanotaan, että tämä on nykyisin paljon puhuttu, että kuinka venäläisessä on kaksi eri totuutta. Mutta kysymys on oikeastaan aika paljon siitä samasta, mikä Japanissa ja Kiinassa on. Eli ei sanota suoraan asioita, jottei toinen menetä kasvoja. Kaikki tehdään kierrelleen. Ja siitä suomalainen, kun on aina tottunut sanoa asiat näin box, niin kun Venäjällä sanoo box, niin se menee 100-prosenttisesti pieleen. Et siellä asiat ilmaistaan aina kierrelleen jotenkin kauniisti, ei koskaan sanota suoraan ainakaan ikäviä asioita. Samahan on Japanissa ja Kiinassa.
kardinaali virhe alkaa puhua suoraan puhun, kun meillä sitä pidetään hyvänä, että se pannaan niin kuin asiat halki. Joo, mä aikoinaan koitin Japanissa katsoa, että mikä siellä on ei-sana. Niin piti aika lailla penkua ennen kuin sieltä löytyi. Joo, et juuri esimerkiksi liikemaailmassa, niin ja missä tahansa esimerkiksi toimittajana, kun mä joudun tekemisiin paljon ihmisten kanssa, tavallista ihmistä suuriin herroihin, niin kaikkein parasta toimii vaan sillä lailla, että tästä ne on, kun puhuu niitä näitä, ja sitten kun sä oot myynyt itsesi, eli sinut hyväksytään, niin sitten sen jälkeen sulta kysytään, että mitä sä suojat, mitä sä halusitkaan, ja sen jälkeen portit on auki. Että tämä on se kuvio niin Venäjällä, Kiinassa kuin Japanissa, että siinä mielessä se on niin kuin itämainen maa. Joo, että se on myös, että tullaan tutuksi, että vähän niin kuin kasvot ja henkilö on tuttu. Mä luulen vähän, että se myös se Venäjän se vodka-business-piletysysteemi niin kuin perustuu myös siihen, että sä näet minkälainen niin kuin ihmiset on niin kuin, sitten humalantilassa tai muuta, ja sä pystyt myös niin kuin saamaan sitä poikanhan kaveriin luottaa. Ja sitten siellä se on se, että se on vodka-maa, ja sitten kun jos sä oot olut-maa tai viinimaa, niin se on erilainen. Mutta tämä suhtautuminen alkoholismiin, niin me kuvitellaan, että Venäjällä suhtaudutaan niin alkoholismiin myönteisesti. Näin ei ole. Et siellä halveksetaan alkoholisteja. Mutta juoppous on okei. Ja Venäjällä se raja kulkee sillä lailla, että kerätään porukkaa ja meillä on paljon ruokaa ja viinaa ja me juoppotellaan vaikka 2-3 päivää. Niin se on juoppoutta ja se on kivaa. Se on sosiaalisia suhteita. Mutta jos sä teet tämän saman yksin, niin kuin holisti tekee, eli ryppää yksinään, niin silloin sä oot halveksittava. Silloin sä oot niin mittasi juonut ja sun pitää panna venäläisen käsityksen mukaan korkki kiinni. Ja näinhän se on. Eli siis kyllä siellä on aika selkeä raja, niin kuin, että mikä on sitä sopivaa juopottelua ja milloin se menee niin kuin huonon puolelle. Joo, me liikuttiin taksikuskin kyydissä tuossa Moskovan ulkopuolella ja sitten nähdään tämmöinen katupuliukka siinä, niin taksikuski sanoi, että hän on ottanut vähän liikaa aurinkoa, kun niin aivan punaisena. Joo, ei sitä mitenkään ihailla. Päinvastoin hyvin halveksettu alkoholistit siellä. Joo, että se on. Ja sehän on, kun Pentti Linkola kirjoitti siinä 2002 kirjassaan, kun hän oli liikkunut niihin aikoihin siellä Karjalan puolella. Ja silloin, kun se oli 90-luvulla, oli se romahtanut Venäjä, niin hän oli mennyt jonnekin hautausmaalle ja katsoi, että se oli miesten keski-ikä 35 vuotta. Joo. Ja se oli just sitä aikaa, kun pystyi tekemään remontteja ja muita ja maksaa vodkapulloilla. Joo. Sitä. Ja se oli se ihminen, hän vertasi siinä niin kuin miehen ja naisen eroa siihen, että kun mies on niin kuin rautakanki, että se kestää sitä iskua, mutta sitten kun se selkä taittuu, niin se menee poikki, niin se ei mene enää yhteen. Mutta sitten nainen on enemmän kuin tämmöinen paju tai sille, että se taipuu. Ja tai kettinkin. Niin, voisi olla sellaisenkin. Mutta että se taipuu. Ja aivan, joo. Niin, se katkea. Joo. Mutta se on. Joo, sehän on hyvin feminiininen yhteiskunta Venäjä oikeastaan. Niin, kun niin äiti Venäjä. Äiti Venäjä ja naiset pyörittää aika paljon sitä. Ja kun esimerkiksi suomalaisen naisen se käsitys, niin että Venäjän nainen on täysin alistettu, niin se ei ihan pidä paikkaansa. Että siellä on, se on niin kuin erilainen toimiva systeemi, vaan että esimerkiksi kaikin mun kaverilla niin vaimo hoitaa taloutta. Eli siis palkka annetaan lyhentämättömänä vaimolle ja vaimo antaa siitä taskurahaa. Ja näin ollen näitä kavereita, kun joilla on esimerkiksi rakastajattar ja muuta harrastuksia, niin pitää tehdä jotain pimeätä työtä, jotta saa sen oman mustan kanssa, millä voi harrastaa. Se tietenkin tästä taloudellista toimellisuutta poikii, mutta siis vaimo on tällainen niin kuin manageri kotona ja hoitaa koko talouden ja mies vie rahat vaimolle ja vaimo jakaa sitten siitä. Että pitää käyttää mielikuvitusta, jos haluaa harrastaa jotain hauskaa sellaista, mitä vaimo ei sua. Joo, tämä se on. Eli se ei ole niin, se ei siellä aina niin alistettu ole kuin ajatellaan. Että Venäjä sanotaankin sillä lailla, että mies on perheen pää, mutta nainen vaimo on sen iska, joka käätelee sitä. Se on hauska sanonta. Ja tässä on sun uusin kirja, Riisutut naamiot. Ja mäpäs näytän sen tuohon kameraankin ja katson vielä. Ja toinen osa tätä nimeähän on särkyneet unelmat, eli riisutut naamiot, särkyneet unelmat. Ja tässä näkyy tämä
lentokone, se on Riia nimeltään, Hostomelin kentällä, maailman suurin lentokone. Heti kun venäläiset aloittivat sen hyökkäyssodan niin ensimmäisenä tehtävänä ja tuhoisivat Hostomelin kentältä maailman suurimman Antonov 225 lentokoneen, ja tämä, jonka nimi oli Riia, ja mitä Riia tarkoittaa ukrainan kieltä, se tarkoittaa unelmaa. Eli se lentokoneen tuhoaminen oli tämmöinen symbolinen teko, Venäjä halusi tuhota ukrainaisten unelman. Ja yksi heidän tavoitteena jälleenrakennuksessa tietenkin rakentaa tämä lentokone myöskin uudelleen, mikä on siis tosiaankin aivan päreinä tässä kannenkuvassa. Joo, itse asiassa mäkin katsoin sen tätä näin, että siellä oli tehty tämä lentokone ja Ukrainan puolella, eikö sitä ollut rakennettu? Tämä on Ukrainan kone nimenomaan, Ukrainan väreissä, se näkyy tässä keltaista ja sinistä. Ja että se olisi ikään kuin symbolinen eleen Venäjältä, että nyt tuhotaan näiden unelma, että itsenäisyysunelma, riippumattomuusunelma, länteen liittymisen unelma. Joo. Mutta mennään käsitellään tätä näin, ja puhutaan nyt laidasta laitaa Venäjästä, ja mä en usko, että meistä ei kumpikaan näe sitä niin, niin mustavalkoisena Venäjän tilannetta, että siellä on hyvää ja huonoa, ja huonoa erilaista kuin Suomen huono tai lännen huono, ja samoin myös sen hyvän suhteen. Ja myös se välimaasto on niin kuin erilaista, että puhutaan eri kulttuurista. Ja Venäjähän on maailman isoin maa pinta-alaltaan. Mm-hmm. Mitä mä katsoin, niin oliko siellä väestötiheys oli niin kuin 8,5 per mikä 4 kilometriä. Joo. Ja Suomessa kun se on 18. Joo. Tämäkin on liian harvaan asuttu maa. Mm. Venäjällä tämän infrastruktuurin ylläpitäminen on äärimmäisen kallista. Ja se, mikä Venäjällä oleellista on kuitenkin se, että kun aina sanotaan, että se ei ole kovinkaan vauras maa. Että no, kyllähän esimerkiksi Pietarissa eletään yhtä hyvin kuin Varsovassa ja Moskovassa yhtä hyvin kuin Berliinissä, ei siinä nyt mitään eroa ole. Mutta periaatteessa se bruttokansantuote nyt ei ole tavattoman korkea. Mutta se, mikä unohdetaan, heillä on tase kunnossa. Eli nuppia kohti luonnonvarat on aivan mielettömän suuret. Ja ne on siellä maan alla, ne on varastossa, niitä käytetään nyt tai sitten tulevat polvet, mutta varallisuutta on. Että se siinä on niin kuin erona. Ja tämä mustavalkoisuus, niin meillä on tämän amerikkalaisen elokuvan käsitys, niin kuin, että on totaalisen hyvä ja totaalisen paha. Ja tämä itämainen käsitys on se, että kaikessa pahassa on jotain hyvää ja kaikessa hyvässä jotain pahaa. Ja mä en osta ihan tätä amerikkalaisen elokuvan käsitystä. Kyllä Venäjässä on niin kuin paljon hyvää ja paljon pahaa. Ja samoin meissä on paljon hyvää ja paljon pahaa. Ja näin myös Ukrainan kohdalla. Et maailma ei ole niin yksinkertainen, millaiseksi se halutaan niin kuin taivuttaa propagandasodassa, koska siis Venäjällä tehdään propagandaa naurettavan huonotasoista verrattuna meidän propagandaa, mikä mun mielestä on hyvin korkeatasoista. Että sitä ei aina huomaakaan, että tämä propagandaa. No joo, mutta on se, kyllä se nykyään alkaa tätä tämä mediapuolin tekemä propaganda, niin En mä en ikään mediapuolisäätely usko, että se ohjailee. Et kyllä se on esimerkiksi tällainen naurettava ilmiö, että joka viimeiset vuodet, joka päivä, molempien iltapäivälehtien lööpissä on Putinin kuva. Niin. Ja sitten siellä on toinen juttu, missä kerrotaan, että sokeritauti on joku lääke tai sit joku sydänvika juttu tai muu. Niin eihän näitä printtilehtiä kukaan osta muuta kuin tästä mun ikäiset vanhukset. Ei nuorethan katsoa netistä lehdellä. Joo, kyllä. Nämä lööpit on siis rakennetaan siinä mielessä, että ajatella, että vanhoilla ihmisillä on sen verran ryssäviha, että nostaa Putinin kuvalla. Ja sitten toinen, että haluaa tietää sydänviästä tai sokeritaudista tai jostain vanhuuden sairauksista. Ja näin myydään niin kuin printtilehtiä heille. Ei se mitään sen kavalampaa suunnitelmalla kuin rahan tekeminen. Kuvitella, että nämä on niitä tekijöitä, jotka myyvät. Mutta turistillahan tämä avautuu aika kummallisena, kun Helsinki tulee turisti esimerkiksi ja on viikon verran täällä, niin näkee, että joka päivän lööpeissä vaihtuu tämä Putinin kuva, että joka päivä on lööpeissä Putin. Niin ei missään muu maailmassa ole tällaista. Esimerkiksi Ruotsin ja Expressionin kannessa ei joka päivä ole Putin. Esimerkiksi Venäjällä argumentti faktin kannessa ei ole joka päivä Putin. Eikä Eesti Expressin kannessa ole joka päivä Putin, kun se on Viroa. Tämä on tänne poikkeus maailmassa. Ja silloinhan turistilla ei tänne kuva, että joku Pohjois-Korea, missä palvotaan Putinia ihan mielettömästi, kun joka päivä on uudet kuvat, koska eihän turisti ymmärrä kieltä. Niin, kyllä. Me ollaan ihmeellinen maa, kyllä, Suomi. No, kato, me luet ongelmaa sen, että kun me ollaan geneettisesti venäläisiä, että meillä on tällaiset silmät ja korkeat poskipäät. Kun me menen Taimaahan, niin siellä nämä kauppiaat huuttelee davai, davai, eikä hello, hello, koska ulkona sitä kuvittelee, että mä oon venäläinen. Ja me voitaisiin aiheuttaa se ongelma, kun me katsotaan itsemme peilistä, niin se katsoo niin kuin venäläinen takaisin. Siis suomalaiset miehistähän
60% kuuluu N-haploryhmään ja saman verran kuuluu samaan geneettiseen ryhmään ydin-Venäjän, eli tämän Ivana Julman Venäjän ydinalueen venäläistä miestä kuuluu samaan ryhmään. Ja tämä tekee sen, että meillä on vähän niin kuin tämä ambivalentti, että pitää me oikein olla, siksi me halutaan olla niin kuin 10 plus länsimaalaisia. Vaikka tykätäänkin venäläistä vitseistä, vodkasta ja mollipitoisesta musiikista. Joo. Joo, se on. Ja Venäjän itsenäistymisvuosi on 862 jälkeen Kristuksen paikka, Novgorod, Rurik. Niin, tai oikeastaan Stara Ladoga, vanha Ladoga linna, sieltä se siirtyi vasta Novgorodia, että se oli se ensimmäinen paikka. Ja todellakin Rurik, niin geenitutkimuksen mukaan hänkin kuului N-haploryhmään, eli hän oli suomalais-ugrilaista sukua, eli Venäjän suomalais-ugrilaisten perustama. Ja Putin on vepsäläinen, ja hän on myöskin suomalais-ugrilainen. Patriarkka Kirill, hän on mordvalaiset, ovat suomalais-ugrilaisia. Eli maata hallitsee nyt tämmöinen suomalais-ugrilainen tandemi. Joo. Vaikka se on kiusallista meillä, mutta näin se vaan menee. Joo. Eikä, en tiedä, onko se kiusallista, mutta se, missä mä itse kasvoin, niin kun mä kävin koulut ala-asteen, menin 80, niin se oli, me oltiin niin ihan erillä, kun silloin oli niin kun tavallaan se rauta esirippuoli siinä, niin siihen ei ollut sitä kontaktia, niin silloin tuli se, että meillä olisi jotain yhtenäisyyttä venäläisten kanssa, niin se tuntui tosi vieraalta ajatukselta. Kun sitten nyt alkaa sitä niin kuin ymmärtää, kun mä menin 2012 Petroskoihin ekan kerran, niin kun mun pappa ja mummo, niin heillä oli aina karjalanpaistia ja tämä, niin se maailma oli, että mä sain skidino karjalanpaistia enemmän kuin tarpeeksi. En ole siihen sen jälkeen niin kuin tavallaan koskenut, pitäisi mennä muuta syömään. Se on hyvä. On, kyllä. Niin mä astuin junasta Petroskoihin. Mm-hmm. Mulla tuli semmoinen älytön lämmin aalto niin kuin maasta kehoa pitkin niin kuin päähän. Semmoinen, että I have been here. Mä oon ollut täällä. Tämä on niin kotone. Ja se tuli just se, niin kuin tämän geenien tai perimän tai minkä jonkun tämän niin kuin, niin kuin kautta. Että nythän me ollaan valitettavasti tässä tilanteessa, nyt rautasippuun rakennetaan, mutta nyt se ollaan me, joka rakentaa sitä. Joo, se on. Aina joku rakentaa, että tämä on merkkinä, että Euroopan kahtia jako, että tämä on niin kuin Trojan sodasta lähtien ollut, että välillä se on, näytti tässä välillä, että niin kuin tuisi tänne yhdentynyt Eurooppaan, että se olisi Vladivostokista Lissabonia asti, mutta se on nyt kuoppattu ja nyt Eurooppa jälleen tiukasti kahtia jaettu ja se menee suunnilleen Varanginvuonosta tuonne Mustallamerelle jako. Ja kun siinä ei ole mitään maantieteellistä rajaa, paitsi se alhaan Dnieper-joki jossain määrin ja Karpaatit, niin pääasiassa on kuitenkin tästä tasamaata, jossa ollaan hevosella tankeilla menty edestakaisin sodittu siis lännestä itään ja idästä länteen. Niin siinä tämä raja-alue sitten on vaihtunut koko ajan ja siitä jälleen kiistellään, missä se on. Ja tavallaan niin ongelma johtuu siitä mun mielestä, että kun Jeesus teki vain 6-päiväisen työviikon, eli se huijolassa 7, niin se ei viimeistänyt hommia. Että jos olisi pannut Uralvuoriston, käyttänyt vähän järkeä, pannut Uralvuoriston kulkemaan tuosta Varanginvuoriston Mustalle merelle, niin silloin se olisi sellainen luonnollinen raja. Ja nyt siinä ei ole mitään luonnollista rajaa. Niin kun sä tiedät, kun sä menet Petroskoihin, Wärtsilän kautta tai sitten Viipurin kautta tuosta Pietariin, niin siinä ei ole mitään rajaa. Että siellä on sama pöhekkö kasvaa molemmin puolin. Siinä ei niin kuin maasto muutu mitenkään. Mm. Mutta jos siinä olisi kunnon vuorista, niin siinä olisi selkeä raja. Mm. Nyt siinä on vain kulttuurien raja, mutta ei maantieteellistä rajaa. Joo, se on kiinnostavaa. Eroavaisuus. Ja sä oot nyt kirjoittanut näitä kirjoja aika paljon niin tästä Venäjästä. Joo, Venäjästä, Karjalasta ja tästä suhteesta. Nyt on 9. kirja nyt. Eikö nyt ole melkein yksi per vuosi? Yksi per vuosi suunnilleen, joo. Nyt mä ajattelin kyllä ehkä ensi vuonna pitää välivuoden, täytyy katsoa. Joo. Ja tämä on Read Mein julkaisema. Kustantama, joo. Kustantama, joo. Eli sieltä voi käydä katsoa. Ja tämä ilmestyy kirjakaupoista ja kirjastoista löytyy, että se on nyt tänä syksynä ilmestynyt. Ja se on ihan tuore, että se on tämä Prigozhinin juhannuskapina mukana. Ja mä analysoin niitä Putinin kavereita siinä, kuten Kadyrovia ja Prigozhinia. Joo. Mä en tiedä, Kadyrov ei varmaan sano tuonne ihmisille paljon. Joo, eli Tsetsenian johtajaa. Samoin mä myöskin katselen kahden eri tyypin
kohtaloa arvailen, eli mitä eroa on Putinilla ja Gaddafilla, Muammar Gaddafilla, koska Putinhan jatkuvasti on kelannut sitä Gaddafi-filmiä, missä häntä vedetään auton perässä ja sitten surmataan ja työnnetään kivärin piipulla persuksia ja kaikkea muuta. Tänä aika julma muura, mikä videoitiin kokonaan. Ja silloin, kun se näytettiin tämä video Valkoisessa talossa, niin Hillary Clinton niin kuin ilastui siitä selkeästi ja oli hyvin villää siitä, kun Gaddafille kävi näin. Joo, sinun se kuuluisa sanontakin, mikä me tulimme, me näimme ja hän kuoli. Kyllä, näin nimenomaan. Siinä. Mutta otetaan tästä nyt näitä, vaikka tämä globaalin geopolitiikan polttopisteitä sivulta 44, niin mitä olet tällä tarkoittanut? No, jos ajatellaan, että globaali geopolitiikan polttopisteitä, niin niitä on monenlaisia, mutta tällä hetkellä siis Venäjähän pyrkii siihen, että kuten ulkoministeri Sergei Lavrov sanoi, että Ukrainassa taistellaan moninapaisen maailman puolesta. Et silloin kun Neuvostoliitto on olemassa, silloin maailma on jakautunut kahtia. Oli sosialistinen blokki ja sitten kapitalistinen blokki. Kun Neuvostoliitto romahti, ei yksi, tämä Yhdysvaltojen johtama blokki. Ja Yhdysvallat sai vähän sen käsityksen, että ihan niin kuin Jumalan tehtävä luoda ihminen niin kuin itsensä näköiseksi, niin Yhdysvaltojen tehtävä luoda muut maat itsensä näköiseksi. Ja aloitti sitä sitten Irakista, Afganistanista, mutta eihän niistä tule Amerikan näköisiä ollenkaan. Ja tämä sama niin kuin tämä lähetystehtävä on ikään kuin jatkunut. Ja Venäjä taas sitä mieltä, että maailma pitäisi palata tässä moninapaisen järjestelmään ja että Ukrainassa taistellaan nimenomaan tästä moninapaista järjestelmästä. Ja sehän on näköjään muotoutumassa, että tämä Kiina, Venäjä-akseli, niin se on yksi blokki, mikä on tosiaan käynyt toistepäin, kun neuvostoaikaan Kiina oli se pikkuveli, niin nyt Kiina on se isoveli. Ja sitten taas Yhdysvallat, Eurooppa, Japani, Australia on tämä toinen blokki, tämä nyt sanottu länsi, eli noin miljardi ihmistä. Ja sitten kolmanneksi blokkissa näyttää nyt muodostuvan tällä hetkellä, kun katsoo mitä lähinnässä tapahtuu, niin tämä muslimimaailma, eli siellä niin kuin siitä sunnit alkaa näkee, että heidän väliset kiistansa on pienempiä, ja heitähän on reilut 1,5 miljardia muslimit. Tämä muslimblokki tulee olemaan kolmas blokki. Ja nämä blokki tulee varmaan taistelemaan sitten niin kuin kannatuksista muualta. Ja Venäjän idea on nimenomaan se, että nämä blokit olisi eristetty toisistaan suunnan niin kuin rautaisiripulla. Ja ne kävisi sisällä kauppaa ja matkustelisi ja olisi vapaakauppa-alueita. Ja taistelisi toisiaan vastaan ikään kuin. Tai ei taistele välttämättä toisiaan vastaan, mutta niin kuin eläisi oma elämänsä, jolloin kaikilla olisi omat säännöt, koska Venäjä on niin kuin kovasti vastustanut samoin kuin Kiina tätä niin sanottua sääntömääräistä maailmanjärjestöstä, joka pohjautuu aika paljon YK-ihmisoikeuksien julistukseen, jota myöskin islamilainen maailma ei oikein hyväksy, kun heidän mielestään siitä pitäisi olla vähän enemmän tästä sharia-lain otetta. Mm. Eli kaikki ei ajattele samalla lailla kuin me. Eli maailmassa on 8 miljardia ihmistä, niin tähän meidän klubiin kuuluu noin miljardi. Ja jos meidän klubi ja sitten erotetaan vielä sitten niin kuin katoliset ja muut erikseen, niin tämä protestanttinen polkkahan ei ole noin 100 miljoonaa. Ja meidän moraali sitten on niin kuin erilainen kuin kaikkien näiden muiden. Jo katolisiin nähden me nähdään, että meidän niin kuin ajattelutapa ja moraali on erilainen. Että istiittää vaikka siihen, että kaksinkertainen kirjanpitohan on keksitty Italiassa ja tiettyä tarkoitusta varten. Mm. Kyllä. Joo, se on kiinnostava ja Venäjällä just on Neuvostoliiton jälkeen niin tämä ydinperheajatus on kasvanut, että se on niin kuin oleellinen, että sukupuolta voi vaihtaa kerran vuodessa, niin se on jotain semmoista, mitä sinne ei ole koskaan tulossa, ainakaan niin kauan kuin nykyinen valta on voimissaan, ja samoin naispappeutta ei ole tulossa Venäjälle, että se on niille niin kuin ei luterilaiseen kirkkoon edes, että kun oli kirkkojen kokous Petroskoissa, missä oli Suomen kirkon ja Inkerin kirkon edustajia, niin Inkerin kirkko julkaisi suomalaista naispappeita, oli liberit photoshopattu pois. Eli siis se on jokainen niin kuin kulttuurinsa tavallaan niin kuin tämmöinen kuva, että ihan samalla kuin Suomessa
ortodoksinen kirkko, niin Suomen ortodoksihan ei ero Suomesta luterilaisista juurikaan, tai suomalainen juutalainen, tai suomalainen tataari, koska he ovat olleet täällä ja niin kuin heistä on tullut suomalaisia. Ihan samalla lailla venäläinen luterilainen, niin se toimii sen käyttöjärjestelmän mukaisesti. Mä oon kuvannutkin tätä rajaa niin kuin sillä lailla, että tämä on niin kuin sama kuin tietokoneiden käyttöjärjestelmän välinen ero. Että siinä, missä niin kuin Suomi on niin kuin Apple, että kaikki pelittää ja kaikki on helppoa ja näin poispäin, niin sitten Venäjän niin kuin Microsoft, jota pitää säätää koko ajan, missä on kaiken maailman peliä. Ja näin keskenään niin kuin kommunikoi. Tiedostojen siirtämisessä kaikista tulee niin koko ajan ongelmaa. Ja toistensa ymmärtämisessä nimenomaan. Ja näin se on, että nämä on niin kuin kaksi eri käyttöjärjestelmää. Ja sitten se on niin kuin makuasia, että kumpaa pitää parempana. Venäjästä pitää omaansa parempana, me pidetään omaamme parempana. Ja... Joo, mutta se mikä on, mitä sanoitkin tuossa alussakin, että se Venäjän elämänlaatu, niin se on muuttunut todella paljon paremmaksi. Joo. Se on ihan erilaista, mitä se oli niin kuin Neuvostoliiton aikana. Ja sitten tämä 90-luku on se heidän historiankirjoituksessa se pimeä luku, milloin harjoiteltiin tai kokeiltiin tätä länsimäistä niin sanottua demokratiaa. Ja joo, sehän demokratia tavallaan loppui 1993, että silloin tuli presidentin ja parlamentin välillä riita, ja Jeltsin ratkaisi riidan tykittämällä parlamenttitaloa paskaksi, ja sitten sen jälkeen säätämällä lainsäädännön, että presidentti hallitsee ukaaseilla. Eli se loppui 1993, tämä demokratia kyllä, että se meni silloin jo ihan eri kiskoille se homma. Että se nyt Putinin aikana, että kyllä se sitä ennen jo meni pieleen. Ja siellä odotetaan sitä, että on niin kuin yksi pomo, mikä sanoo, että mitä tehdään. Mutta ei se tietenkään esimerkiksi Putin, ei se yksistään ole vallassa, vaan hän tasapainottaa eri valtaryhmien kesken. Sanotaan, että Venäjällä on yhtä paljon valtaryhmiä kuin Kremlissä on torneja. Ja hallitsee tasapainottelee näiden välillä. Ja Kremlissä on 19 tornia. Että onhan siinä jumppaa, kun yrittää tyydyttää kaikkia. Joo. Eli tämä on just sama, mitä Kekkonen teki aikoinaan. Joo, kyllä, kyllä. Kekkonen osasi lukea hyvin Venäjää, mutta kovan koulun kautta henkin. Että joo, mutta niin kuin, että Kekkonen meidän sisäpolitiikassa, että hän piti kommunistit esimerkiksi lähellä. Ja, joo. Ja tavallaan koko kansan tyytyväisenä. Kyllä, kyllä. Näin on. Joo, ja samoin Putin, niin kyllähän johtaa maata ihan selvästi galluppien mukaan. Mm. Että ainoa kerta, kun hän päätökset, jos on poikennut mielipidemittauksesta, on kun eläkeikää nostettiin, ja siitähän mummot meni heti kadulle, että siitä tuli kapina. Mutta periaatteessa aina on niin kuin enemmistön tuki. Ihan niin kuin tässä Ukrainan sodassa, nyt ei pääse mihinkään, että tänne Venäjän enemmistö passiivisesti tukee, niin valitettavaa kuin se meidän mielestä onkaan. Mm. Se fakta se vaan on, ettei sille mitään määrä, että venäläisen on tämmöinen suurvenäläisyys vähän niin kuin veressä. Että. Joo. Ja tuossa geopolitiikassa sitten vielä, niin tämä on niin kuin raja iso aukeaa. Niin kuin joo, ja katsotaan minne se, meidän kohdassa raja ihan selkeä, että kun Putin puhui Pietarin suuren syntymän 350-vuotisjuhlassa tässä pari vuotta sitten, toissa kesänä, että Venäjä palauttaa alueita ihan niin kuin Pietari Suuri aikoinaan, niin on hyvä muistaa, että meidän raja on täsmälleen sama kuin Pietari Suuren raja, eli tätä Uudenkaupungin rauhanraja 1721, eli meidän suhteen Venäjälle ei ole mitään vaatimuksia eikä mitään hätää. Ja tuolla alhaallahan palautellaan nytten ikään kuin Katarina Suuren rajaa. Ja se, mikä on erittäin mielenkiintoista, niin tämä rintamalinja kulkee tällä hetkellä aika täsmälleen Puolan liettua liittovaltion ja Venäjän välistä rajaa pitkin. Et siinä se kulki se raja. Se voi Venäjä perustella, Putin pystyy perustelemaan se venäläisille, että tämä on meidän vanha raja ja sitten kun aletaan rauhaa tekemään. Mä voin näille rajoille se rauha nimittäin suunnilleen tehdään. Ja Ukraina voi taas perustella sillä, että nyt me vihdoinkin päästiin siitä vanhasta vainojasta eroon ja meillä on näkymätön päästään EU:hun mukaan ja NATOon ja nyt me kuulutaan niin kuin se teho oikeasti länteen. Ja jouduttiin maksaa kovan maksu, mutta nyt se on maksettu. Et mä luulen, että jotenkin näin tämä tulee käymään, koska siis sota on väkisinkin pattitilanteesta. Mielenkiintoista, niin kuin miten sotateknologia on muuttunut, mikä on niin kuin dronien merkitys ja kuinka perinteisten aseiden tai uusien aseiden voima on oikeastaan suhteellisen rajoittunut. Eli droneillahan voi
seurata ja samoin satelliiteilla vihollisia liikkeitä. Mitään yllätyksiä, koukkauksia tai saartamisia mutta ei voi tehdä, koska mikään ei jää näkemättä. Mitä yllätysliikkeitä ei voi tehdä. Ja sodassahan kaikki perustuu, että sitten joku yllätysliikkeen, mihin vihollinen ei varautunut. Ja kun on rintamalinjat, mitkä on pattu täyteen miinoja, niin ei sitä ylitse sitten mennä. Et kaikkein niin kuin tärkeimmät sotavälineet oikeastaan tällä hetkellä on miina ja lapio. Eli varsin yksinkertaiset laitteet, joita kyllä riittää. Eli, ja näistä sen, että se rintamalinja ei muutu, kun siellä on syvällä alueella pistetty miinoja, niin ei sitä mennä silloin ylitse millään. Joo, kyllä. Ja niin Suomelle se sitten, että jos toi raja menee kiinni, niin sehän tarkoittaa, että me ollaan ihan niin kuin saari. Joo, me ollaan saari, niin kuin, että meillä on enemmän kuljetuskustannuksia Euroopan markkinoilla kuin muilla, koska pitää ajaa laivaan tavaraa ja purkaa pois sieltä. Me ollaan saaressa, näin on. Eli se etu, että kun meillä on oikeastaan aina mennyt silloin hyvin, kun Venäjällä on mennyt hyvin ja meidän suhteet on ollut hyvät, niin se niin kuin etu meillä on mennyt. Ja meistä tulee vähän niin kuin Kainuu, me ollaan Euroopan Kainuu, tällainen nälkämaa, että jos ei keksitä jotain niin kuin todella mielenkiintoista ja hurjaa, niin mä luulen, että melkein vähän niin kuin Kainuulle, että nuorimmat ja välkymät lähtee veke täältä. Joo, ja siksi mä itse en kannata välien poikkipistämistä, että meidän pitäisi pystyä pitämään niitä yllä. Ja toi on ikävä toi, varsinkin Itä-Suomen kohtalo, mutta kyllä se niin kuin näkyy tässä kaikki. Nythän oli toi Kiteen, mikä kylpylä, kun mä katsoin, niin meni konkurssiin nyt. Ja se oli eka, että kun oli korona ja sitten sen jälkeen ei ollut enää venäläisiä turisteja. Ja sitten mulla tuli tavallaan yllätyksenä, kun ei ole omaa bisnestä toi, että mä tajunnutkaan, että Lappeenranta, Kotka, se tulee, niin oli niin oleellista, että ne sai venäläistä puuta. Kyllä, siellä tehdas pantiin kiinni ja satamat seisoo ja näin poispäin. Että kyllä se niin kuin aika raju on. Mutta se, mikä mun mielestä tässä mielenkiintoista, se, että venäläinen matkailija, niin hänellä ei oikeastaan mitään asiaa, ellei sukulaisia Suomessa. Suomen parantaa se rauta ja se riippuu, että Venäjästä ei pääse tänne. Ja kuitenkin vielä ennen tätä sotaa, niin Venäjästä kävi Suomessa oppi tällä erinäköisiä tapoja. Liikennekulttuuri parani Venäjällä huomattavasti, kun näki, miten Suomessa ajetaan. Kun lähdettiin, että Suomessa kerätään roskat pois, yhtäkkiä Venäjälläkin alettiin roskia keräämään pois ja ryhdyttiin kierrettämään. Ne omaksui kaikki juttuja täältä ja näki, miten lännessä elätään. Ja nyt me yritetään estää sen, että he näkisivät, miten lännessä elätään, miten meidän demokratia toimii. Meidän pitäisi ylpeänä esitellä venäläisille, jotka ovat siellä Putinin diktatuurin alla, että katsokaa, miten demokratia toimii. Sen sijaan meistä meitä tulemasta, jolloin Putin voi sanoa näille liberaaleille, venäläisille, länsimielisille, että katsokaa nyt teidän länsimielisiä kavereita, ne ei päästä teitä edes kylään. Me päästään kyllä tänne porukkaan, mutta ne ei päästä teitä, että mitä nämä on, että mitä vapautta se on, mitä demokratiaa se on, että teitä sitä menemään. Eli me muista ammuttaa vähän niin kuin omaan jalkaan tässä kyllä, eikä ihan vähäkään. Ja sitten taisi naurettavia piirteitä vielä, että kun me ollaan pannut yhteistyön katki, että samanaikaisesti kun venäläiset ja amerikkalaiset kiertää avaruutta yhdessä, niin meillä on esimerkiksi yliopistot lopettaneet yhteistyön venäläisten kanssa. Muut eurooppalaiset, useimmat yliopistot jatkaa yhteistyötä, samoin amerikkalaiset. Mutta Suomessa valtioneuvoston kansia määräsi ja sitten nämä itsemääräämisoikeudestaan yliopistot luopuu ihan suosiolla. Ja silti esimerkiksi muun muassa lääketieteen puolella olisi paljon tällaista niin kuin erittäin mielenkiintoista varmasti. Ja monilla muilla aloilla, myöskin historian alalla, niin kuin yhteistä tutkittavaa. Mulla tuli vain mieleen esimerkiksi sen, että kun tämä korona tuli, niin sä muistat Valko-Venäjän diktaattori Lukashenka, niin hän sanoi, että ei tässä mitään karanteeneja tarvitse. Vodka, sauna ja jääkiekko, niin ne on parhaat lääkkeet. Ja siellä ei ollut mitään. Ja minusta se erittäin mielenkiintoista. Jos mä olisin niin kuin lääketieteen kanssa tekemisissä, mä pyrkisin heti selvittämään niin kuin tilastollisesti, että miten tämä korona meni siellä, kuinka paljon se tappoi eri ikäryhmissä ja miten se meni. Että miten siis jääkiekko, vodka ja sauna toimivat. Joo, se on. Mutta kaikki tämä jää pois, koska ei sinne voi mennä eikä kysellä, että mistä on kysymys. Joo. Ja se oli toi Kari Heikkilä, se oli nyt sen nimi, joka Kärpätkin 2000-luvun alussa niin kuin ensimmäisen mestaruuteen valmis, niin hänhän valmis siellä
pidemmän aikaa Valko-Venäjällä ja sitä Valko-Venäjän maajoukkuetta. Ja mitä mä nyt on lukenut ihan näiden vaan niin kuin iltapäivälehtien juttuja, niin hän silleen niin kuin kehu, että, tai sanoi siitä Valko-Venäjästäkin sen, että ei se ole semmoinen, että se, niin kuin Neuvostoliiton aikana, vaan että siellä on, ei ole roskia, ympäristöhommat toimii. Ja, Se on niin kuin Venäjä 2.0, että se on niin kuin paljon paremmin pyöritetty. Se on erittäin siisti. Että esimerkiksi mun kuvaaja, joka mä kuvan suurimman osan filmistä, niin kuvastaa sitä tota näytelmäelokuvaa Minskissä. Niin hän poltti se tupakkaa kameran vieressä ja sitten heitti se tupakastumpi maahan. Ja sitten alkoi poliisi lähestyä ja sitten hän pelästyi, että niin kuin venäläisen tyyliin tiedät, että poliisi tulee suunnilleen niin kuin lyömään, että mitään hyvää ei odotettavissa. Niin se poliisi otti se stumpin maasta ja näytti, että ei saa tehdä näin. Ja sitten vei sen roskikseen. Eli tällaista tapakasvatusta. Joo. Ja tämä on niin kuin jännä, kun jos muistaa 90-luvun miliisi, niin silloin otat jalat alle ja äkkiä karkuun. Niin, tai sä et ole missään tekemisessä siinä. Joo. Ja nyt sitten kun tässä 2010-luvulla, kun Moskovassa on siellä niin kuin semmoisessa ostoskeskuksessa ja sitten siellä tulee tämmöinen kaappi, niin kuin miliisi, pistolit tässä vieressä tai muuta, niin kävelet ihan vierestä niin kuin näin ja ei ole mitään. Niin kuin sitä, että se on hävinnyt se pelko. Että se on ihan, päinvastoin se tuo niin kuin ison turvallisuuden tunteen. Niin joo, sehän on sillä turvallinen maa, että sä ajattelet, niin kuin, että en mä kerran laskin, että kun esimerkiksi FSB:ssä on 250 000 ihmistä töissä, niin meillä Supossa on joku 700 ehkä. Jos Supossa olisi yhtä paljon, mä laskin suhteellisesti tämän asukaslukuun näiden, niin meillä olisi 15 000 ihmistä Supossa töissä. Eli näitä agentteja olisi joka nurkalla, niin kuin Venäjällä niitä on. Mä olen Supo-kaverin kanssa juttelen, että nykyisikin rekrytointivaikeukset, niin väkeä on vaikea saada. Eli siellä on kaiken maailman tyhjän toimittaja seassa, mitkä kirjoittaa merkillisiä raportteja, mitkä menee ylöspäin. Ja näin se niin kuin väärä tieto kulkee. Kun on liikaa porukkaa, niin tuotetaan niin kuin hirveän määrät virheellistä tietoa. Kun pitää tehdä raportteja kuitenkin, että mitä saanut aikaiseksi. Joo, se on tietysti noin, mutta sitten Venäjällä on myös se, että kun siellä on niin isot ne, niin sitä valtasuhde, mutta sitten nämä mineraalit ja luonnontuotteet. Ja mulla oli semmoinen iso oivallus, oli kun 2017 oli tämä 100-vuotis, ja olin toi Suomi-Venäjä-seuran kanssa mukana Pietarissa, ja mentiin sitten sinne Pietarhoviin, joka on niinku tämmöinen Versailles, mikä on siinä Pietarin ulkopuolella. Ja sitten oppaan kanssa lähdetään liikkumaan, niin kun mennään niin kun huoneesta huoneeseen. Niin hän sanoi, että tämä huone niin kun somisti hän ja hän, oli mies tai nainen ja näin. Ja sitten hänet murhattiin tänä ja tänä päivänä. Joo. Sitten mennään seuraavaan huoneeseen ja sama juttu, että see you here, tämä ja was assassin at the day, this and this. Ja sitten vaan mennään, sitten mä alkaa vaan tajua, että niin, näin kova se on se valtasysteemi, että joku syy siinä, että he ovat rakentaneet tämmöisen älyttömän suposysteemin sinne, että näin, ne pystyy pitämään sen kurissa ja eikä se nyt, etteikö Yhdysvalloissa olisi jotain samantyyppistä. No, Aleksanteri ensimmäisen virkaanastujas kulkue, kun oli, niin sitä kuvattiin sillä, että hänen takanaan marssivat vartijat, jotka surmasivat hänen isoisänsä. Hänen rinnallaan kulkevat miehet, jotka surmasivat hänen isänsä. Ja edellä kulkevat miehet, jotka tulevat surmaamaan hänet. Ja sen tähden tietenkin on tämä niin kuin Putininkin touhu, että ruokoe maistajat. Ja kun hän oli Suomessa käymässä, niin vesilasiturmeet vaihtoi viime kädessä. Ja niin kuin mieletön mylly sen ympärillä, ettei hallitsija myrkytetä, koska se on se, niin kuin me tiedämme näistä Ovitsok-jutuista, niin tämä myrkyttäminen on vähän niin kuin muotia siellä päin. Joo. Ilkka Remeksen, oliko se hänen ensimmäinen vai toinen kirja, niin tämä Karjalan lunnat, niin siinä tarina menee sille, että on tämmöinen Etykin huippukokous Helsingissä, ja sitten on tämmöinen nuori yksinhuoltajanainen, niin mikä palkkautuu sinne tarjoilijaksi tai muuta. Ja hän saa pistetty jotain myrkkyä sekä USA että Venäjän presidentin lasiin. Ja sitten sillä on vain yksi antidootti tai näin vasta-aine siihen olemassa. Ja sitten tätä näin, saatte sen, jos annatte meille Karjalan takaisin. Ja sitten lähtee se. Iso kelaa menee. Niin tähän kuvastaa myös, koska myös sillä USA
pressalla, niin sillä on todella, todella tärkeä turvasysteemi. On, joo. Ja sitten USA-pressalla on vielä se niin, että kuten olet nyt nähnyt nykyisen presidentin, niin hän joko lukee teleprompterista tai sitten paperipaloista, että hän ei pysty itse sanomaan vapaasti yhtään mitään, vaan kaikki on kirjoitettu. Että paitsi, että hänellä on koemaista, niin hänellä on myöskin käsikirjoittajat. Joo, se pitää kyllä paikkansa. Mutta tästä kirjasta sitten vaikka... No, mitä tarkoitat tällä suden hetkellä? No, suden hetkellä mä tarkoitan sitä, että Yhdysvaltain apulaispuolustusministerinä toimii tällainen kaveri kuin Paul Wolfowitz. Hän kehitti tällaisen teorian, että Yhdysvaltojen tehtävänä on pitää niin kuin Venäjän heikkona, että se ei tule, että se ei tule niin kuin haastamaan Yhdysvaltoja. Ja sitähän nyt tehdään, että Ukraina kuluttaa Venäjää kovaa vauhtia ja heikentää sitä, että tällainen tämä projekti kyllä on edennyt erittäin hyvin. Ja tämä, että näin tapahtuu, niin Putinhan pelannut koko ajan niin kuin suurempaa kuin hän on. Eli siis hän nyt on alle 1,70 m, mutta näyttää vähän isommalta, koska hän käyttää piilokorkoja. Ja toinen puoli myöskin, että judossahan on ideana nimenomaan se, että sä pelaat pienempänä, sä pärjäät suuremmallekin, sä käytät sen toiseen energiaan. Ja tällä Putin pelasi myöskin niin kansainvälisessä politiikassa. Hän on hyvä taktikko. Eli siis jos ajattelet Jeltsinin aikaa Putinin aikaa, niin Putinin aikana Venäjästä oli tämmöinen merkittävä geopoliittinen peluri. Se pääsi G7 mukaan ja suuriin pöytiin ja kaikkea tällaista. Eli se pääsi pelaamaan niin kuin paljon suurempaa kuin se on. Ja mä ajattelin, että Putinille tuli vähän myöskin tästä hybristä, että hän alkoi kuvittelemaan, että hän on todella suuri. Että Ukrainan nappaaminen, niin se on ihan tämmöinen pikkukirurginen operaatio, että korkeintaan kissa miukasee ihan samalla lailla kuin otettiin Krimi. Ja tämä ei mennytkään sitten näin ollenkaan. Hän kaatui niin kuin omaan näppäryyteensä. Ja nyt tämä niin kuin todellinen koko on sitten paljastunut tässä sodan käynnissä. Mutta totta kai tässähän niin kuin, tämähän on tavallaan sijaissota. Että proksisota. Amerikkalaisilla aseilla taistellaan. Ja sitten pikkasen eurooppalaisikin, mutta pääasiassa amerikkalaisilla Venäjä vastaan. Ja näin heikennetään Venäjää. Mutta kuitenkin tässä on se, että ei Amerikankaan idea ja heikentää Venäjää liikaa, vaan sillä niin kuin kohtuullisesti. Ja sitten myöskin Amerikasta idea se, että estää se, että myöskään Venäjä ei saa... niin kuin pärjätä kohtuuttoman hyvin. Eli jos Venäjä veisi koko Ukrainan, niin saisi helkkarimoinen tappio Yhdysvalloille, Natolle, meille, kaikille, koko tämän läntiblokille, että jos se siirtäisi rajaa niin rajusti eteenpäin. Et näin ollen mä kuvittelen, että juuri tästä pattitilanteesta, mistä nyt ollaan, niin tänne aletaan rajaa tekemään, koska vaarana on sitten se, että kun keväällä on Venäjällä presidentinvaalit, niin sen jälkeen Putin on seuraavat 6 vuotta turvattu, niin hän voi tehdä yleisen liikekannanpanon, ja kun kutsutaan muutama mies aseisiin, niin sit voidaan mennä miinakenttien ylitse jo lihaa säästämättä. Joo, ja toi Vladimir Potsner, kun kirjoitetaan Pekka O.Z.H.N.R., ja se on Jeelin yliopistossa pitämä luento vuodelta 2018 muistaakseni. Ja se on alta 40 minuuttia. Siinähän käy sitä Karpatsovin 85 vuodesta eteenpäin. Niin tuohon ja aika lailla samoja asioita, mitä kerrot, mutta tämä tietysti laajemmin, koska ne on pidempi aikaväli siihen. Ja myös siitä ajasta, että 22 vuotta Venäjä otti lännestä, ne noudatti heidän niin kuin käskyjensä niin kuin ihan tarkkaan. Ja sitten ne huomasivat, että heidän tulkintansa on se, että he kokivat tulleensa hyväksi käytetyksi ja ei arvostetuksi maaksi. Ja sitten he alkoivat palauttamaan sillä, että alkaa niitä omia intresseensä. Joo. Tästä pikkasen luen. William Burns, joka on CIA:n pääjohtaja nykyisin. Erittäin fiksu mies. Hän toimi Yhdysvaltain suurlähettiläänä Moskovassa pitkään ja tietää nämä asiat. Ja hän niin kuin taisi sähkeessään 2008, ennen kuin se mitään tapahtui, niin lähetti ulkoministeri Condoleezza Ricelle ja puolustusministeri Robert Gatesille 1. helmikuuta 2008 päivätty muistio,
Niin, siinähän kirjoittaa, Venäjä ei vain pelkää pyrkimyksiä heikentää sen vaikutusvalta alueella, vaan se pelkää myös arvaamattomia ja hallitsemattomia seurauksia, jotka vaikuttaisivat vakavasti Venäjän turvallisuusetuihin. Asiantuntijat kertovat meille, että Venäjä on erityisen huolissaan siitä, että Ukrainan vahvat erimielisyydet NATO-jäsenyydestä, joissa suuri osa etnisvenäläisistä yhteisössä vastustaa jäsenyyttä, voivat johtaa suureen jakautumiseen, johon liittyy väkivaltaa tai pahimmillaan sisällissota. Siinä tapauksessa Venäjä olisi päättävä puuttuuko se asiaan. Päätöstä Venäjä ei halua joutua kohtaamaan. No, Venäjä joutui kohtaamaan tämän päätöksen sitten, mutta edelleenkin niin kuin venäläiset viranomaiset kertovat Björnsille, että NATO laajentumisella olisi vaikutuksia koko alueella sekä Keski- ja Länsi-Eurooppaan, ja se voisi jopa saada Venäjän tarkistamaan asevalvontasopimuksia lännen kanssa, kuten juuri nyt kävi. Mm. Eli kaikki tämä oli 2008 siis ihan selkeää ja Burns varoitti siitä ja Burns oli sitä mieltä, että NATO ei pidä niin kuin laajata itään. Että nythän Burns on tavallaan niin kuin aika tärkeä, hän on neuvottelut vähän niin kuin salaa venäläisten kanssa Istanbulissa ja tällä lailla. Että ehkä hän on se, mikä rakentaa tämän rauhan, koska hän on todella fiksu. Mm. Ehkä hän on niin kuin sitten tulevaisuuden nobelisti nähtäväksi jää. Yeah, mutta hän varoitti tästä, kuten George Kennan myöskin, kun tunnettu diplomaatti, hän varoitti myöskin, että NATO ei pidä laajentua. Ja Henry Kissinger, monet varoittivat, että NATO ei pidä laajentua, että se on venäläisen se punainen viiva. Ja kun tämä sota päättyy, tässä on uhreja tullut ihan helvetisti. Et esimerkiksi Ukrainan puolet, me ei tiedetä uhreja, mutta tässä on just Gallupi, jossa kerrottiin, että et niin kuin 60% ukrainalaisista tuntee jonkun sukulaisen tai lähiystävän, joka on kaatunut sodassa. Joka tarkoittaa, että riittää mun huono matematiikka pää, niin ymmärtää, että kaatuneet on ihan helvetistä. Joo. Niin, eli rauhaa tässä pitäisi aika pian päästä. Ja kun rauhaan on päästy, niin sen jälkeen kyllä Ukrainassa tullaan varmaan kysymään, että oliko tämä nyt niin kuin NATO-jäsenyyden haluaminen, oliko se kaiken tämän arvoista. Ja Venäjällä tullaan varmasti kysymään myöskin sitä, että estää Ukraina menemästä NATOon organisaatioon, jonka Ranskan presidentti Macron on sanonut, että se on aivokuollut. Niin oliko se kaiken tämän arvoista. Eli tämä on älyttömistä sodista ehkä kaikkein älyttömin. Tätä tullaan niin kuin taivastelemaan tätä tyhmyyden määrää jälkikäteen varmaan suuresti. Joo. Ja toi John Mersheimer, jos miten hän nimi lausunta alkaa, niin on tästä samoista 2015 jo luennossaan kertonut. Ja toikin on sitten jännä, että kun Suomessa, kun meidän politiikkahan on nykyään, että se on niin poukkoileva, että ei meillä ole mitään niin tämmöisen itsenäisen maan linjaa. Kun esimerkiksi niin kuin meidän taikatettari 13kin, niin 2010-luvulla me tehtiin vientikiertueita tuonne Kiinaan ja sitten Venäjälle, ja nythän Venäjä on sitten näitä completely kaput, että ei saa ja nimeäkään mainita, ja Kiina aletaan nyt vetää, että sitäkään ei ole. Joo, koska Kiina on liian paha kilpailija Amerikalle, niin Amerikka haluaa sen pois. Ihan sama kuin Venäjä alkoi nousee kilpailijaksi, niin se piti saada pois. Näinhän tämä on, että ei niin kuin kukkulaan mahdu kuin yksi. Joo, mutta se on meidän. Ja mä luulen, että vaan se yksi tulee olemaan Kiina tulevaisuudessa. Että siitä ei vaihda mitään, Kiina menee Yhdysvaltojen ohitse. Siihen on monta syytä olemassa. Yksi syy on se, että kiinalainen koulutusjärjestelmä, sieltä valmistuu 6500 diplomi-insinööriä joka vuosi. Siellä aina pärin välkkyy ihan väkisisäässä. Eli se massa on niin mieletön, 1,5 miljardia ihmistä. Kohtuullisen hyvä koulutusjärjestelmä, parempi kuin Yhdysvalloissa. Ne käy optimassa, oppii muualla. Ne tulee opiskelemaan Suomea, Jenkkejä ja muuta. Ne palaa se tiedon päästä takaisin Kiinaan ja hyödyttää isänmaata. Et Kiina on niin kuin esimarssi, sillä ei oikeastaan voi mitään. Ja siihen on monia syitä. Ja yksi syy on niin kuin älykkyys, koska keskimäärin meidän on älykkyys määrään 100. Niin näitä aasialaista, kiinalaista ja japanilaista on 105. Ja 105 pinnaa fiksumpi, niin kyllä sä sillä pärjäät vaan paremmin kuin se. Tämä niin kuin kumuloituu vuodesta toiseen. Joo. Ja sitten kun Kiinalla on se, että niillä on niin valtavat sisämarkkinat. On 1,5 miljardia sisämarkkinat.
Ei riippuvaisin muusta maailmasta sillä ole. Ja raaka-ainetta kohtuullisesti ja sitten siirtomaana Venäjään, mistä saa ostettu kaikki raaka-ainetta, mitä tarvitsee. Ja sinänsä niin kuin mielenkiintoista, kun Venäjä lähtee palauttaa rajojaan, niin jos Kiina lähtisi palauttamaan, niin siis Venäjä on vallannut Kiinalta miljoona 4 kilometriä, joka kerrotaan kiinalaisissa kirjoissa. Mutta ei kiinalaisilla ole mitään halua niin kuin valloittaa niitä takaisin, koska niitä on vielä sitä parempi, että Venäjä tekee se siperäisen metsätyöt ja he sitten jalostaa sen puun eteenpäin. Joo. Ja sitten Kiinan koostakin, kun mä olin tuossa Slashissa startup-tapahtumissa ja sitten oli verkotu vähän tuon Elisan startup-hapin tai tämmöisen kanssa. Ja siellä oli sitten, joka Elisalle hoiti sitten sitä, yhdessä välissä oli, niin siellä oli semmoinen kiinalainen nainen, nuori. Ja sitten sanoi, että joo, tähän, ennen kuin tuli tätä Elisalle, niin työskenteli Kiinassa tämmöisessä startupissa, joka oli isompi kuin Elisa. Joo, aivan. Et, niin silloin niin kun alkaa ymmärtää se, että minkälainen niin kuin voima siellä Aasiassa on ja kuinka sitten taas Eurooppa on pieniä. Ja sitten kun meilläkin on USA-patentti tuossa teknologian kehittämistä ja mä oon hyvin verkottunut täällä näiden keksitten kanssa, niin meillä ei ole se, niin kuin, se itse keksiminen. Meillähän on briljenttejä niin kuin aivoja tuolla, jotka keksii kaikenlaista, mutta tämä on ihan säälittävää tämä perustetta, että miten näitä niin kuin viedään, niin kuin, siis markkinoilla näitä lähdettäisiin niin kuin hyödyntämään. Että se on, Slassi toi siihen niin kuin omansa, mutta ei se ole, että niin kuin Nokian kännykkä. Joo. Niin, surullinen tarina. On. Ja sitten se oli niin kuin kaunis hieno tarina se, että miten se syntyi ja kuinka pitkä aikaväli ja kuinka sitten valtio oli yhtenäinen siinä. Ja sama niin kuin kenelläkin nouseminen, että kun Apple tuli siitä, että saivat 200 tilauksen Jenkkilässä, niin sinne omaan autotalliinsa, että ne pystyi silloin niin kasaamaan sen, niin kenelläkin se 200 tilaus tuli yleiltä valtiolliselta. Joo, aivan. Toimialta. Ja joo. Se, kun meillä on niin pienet nämä sisämarkkinat, niin meidän pitäisi olla niin kuin ihan älyttömän fiksuja niin tämän. Nyt kenellä on kaikkialla, me minne tahansa, niin ammattistudioissa on kenellä ympäri maailmaa. Kyllä. Se on sellainen suomalainen menestystarina ja yläsavolainen, mikä niin kuin tuntuu erityisesti Iisalmessa, on tämmöinen firma. Ja siellä on muitakin firmoja. Me ihmettelen Iisalme, että mikä siinä on. Siellä on Ponssia ja Olvia. Ja, että se on kumma juttu, kun savolaiset muuten, niin ei ole kaikkea niin kuin rivakaita jengiä tässä, mutta yläsavolaiset, ne on pannut toimeen kyllä. Joo, ja Olvikin on kuulemma siellä, niin se on ihan niin kuin teknologian firma, että se on niin, se mitä varastotetaan näin niin kuin kuulemma, että se on niin kuin nähtävyys nähdä, miten se toimii. Joo. En ole itse päässyt siellä käymään, mutta mulla on kaverit, jotka on käynyt, niin ne on sitä hehkuttanut kyllä paljon, että se toimii. Mutta otetaanpa. Otetaan kohtalo tunti kasassa, niin voitaisiin mennä vaikka silleen loppua kohden, että otettaisiin. No tämä on niin valtava iso tämä Venäjän juttu ja tämä Ukrainan keissi. No me tavallaan tästä Ukrainan keissistä, että itsekin koen, että tämä on niin kuin hirveä sääli, että se tilanne on mennyt tuohon tilanteeseen. Ja sitten niin kuin nämä Minski 1 ja 2, niin olen saanut sen käsityksen, että Venäjää ei halunnut. Siinä on se, että se Minski 1 ja 2 oli hyviä sopimuksia. Et mä sanoisin, että tänä päivänä kun ajattelee, niin olisi ollut kaikkien mielestä ihan okei. Mutta kumpikaan ei noudattanut sitä. Et siis nämä Itä-Ukrainan tyypit, niin ne jatkoi sotimista sen jälkeen ihan sujuvasti, halusi vallottaa lisää maa-alueita. Eli se tulitauko ei vaan yksinkertaisesti toiminut. Ja se oli se ongelma. Jossain vaiheessa tietenkin tehdään joko Minsk 3 tai jollain muulla nimellä kulkeva sopimus. Et jos kaikki sodat päättyy rauhaa ennemmin tai myöhemmin. Mutta asiat ei välttämättä johdu aina henkilöstä. Mutta kyllä minulla tässä sodassa yksi piirre on se, että Putinilla on vähän sellainen persoonallinen tapa ollut ratkoa ongelmat väkivallalla lapsuudesta lähtien. Niin kuin hän sanoi, jokainen tappelu on vietävä loppuun asti. Hän tappeli kadulla. Ja hän tappeli, kun joku leningradilainen pummasi tupakkaa, niin hän veti heti turpaan. Moskovan metrossa hän hakkasi tyypin.
Ja mä en ole joutunut koskaan kenenkään kanssa tappelua. Et on ihmisiä, jotka tappelevat koko ajan. Ja tähän viittaa myöskin tämä judoharrastus. Siis kun ihmiset sanoo, että nehän itsepuolustustaitoa hankkii sen tähden, että jos joku tulee kimppuun. Mutta en mä tarvittanut itsepuolustustaitoa, kun koskaan ei kukaan tullut kimppuun. Mä olen, ihmiset niin hakeutuu. Että ihminen, joka hankkii itsepuolustustaisteluita taitoja, niin pyrkii hankkimaan myöskin tyyppejä, jotka käyvät kimppuun, että pääsee käyttämään niitä. Ja mä luulen, että tässä on se yksi seikka, että Putin lähti diplomatian sijasta ratkomaan väkivallalla asioita. Vähän ennen Putin oli pääministerinä Jevgeni Primakov, joka oli KGB-päällikkö myöskin, mutta ulkoministeri, diplomaatti, suurlähettiläänä ollut erittäin kokenut. Niin hän oli erittäin paljon vastaan tätä ulkopoliittista suuntausta, siis siinä mielessä, että käytettäisiin väkivaltaa. Ja periaatteessa Putin toteuttaa niin kuin Primakovin oppi, että Venäjä pitää olla oma linja, mutta vielä 2015 niin Primakov kommentoi Donbassin taisteluita sillä lailla, että hän kannatti kyllä joukkojen lähettämistä Krimille ja sen niemimman itsemääräisoikeutta ja asukkaiden turvallisuutta koskevan kansanäänestyksen rauhanomaisen järjestämisen varmistamiseksi, mutta vastusti joukkojen lähettämistä Luhanskiin ja Donetskiin. Primakov totesi, jos lähettäisimme joukkoja, turvallisuustilanne heikkenee jyrkästi, sillä suhteemme sekä Ukraina että länteen vaarantuvat. Ja kuitenkin näiden suhteiden säilyttäminen on välttämätöntä. Tärkeintä on nimittäin luoda parhaat mahdolliset olosuhteet maamme teknologiselle kehitykselle, koska olemme pahasti jäljessä. Jos olemme heikkoillenkin tässä nopeasti globalisoituvassa maailmassa, emme voi ajaa etuja. Ja sitten vielä hän jatkoi, että Venäjän ei missään tilanteessa pidä sotkeutua Ukrainan konfliktiin. Se vain hyödyttäisi Yhdysvaltoja, jotka käyttäisi tilannetta hyväkseen, saadakseen Euroopan vaikutusvaltansa piiriin. Ja näinhän tässä on käynyt, että kun Venäjä otti Euroopan vaikutusvaltansa piiriin energian suhteen, niin nyt nostetaan maakaasu Yhdysvalloista. Eli Primakovin oppi, jos Venäjä olisi noudattanut, niin olisi mennyt paremmin. Että se lasku, minkä Venäjä maksaa tästä seikkailusta, minkä voi panna kyllä aika paljon Putininkin piikkiin, niin se on niin kuin hirmuinen. Eli kyllä niin kuin asioita pitäisi pystyä hoitamaan diplomatian keinoin, eikä niin kuin väkivallan keinoin. Tietenkin hän ajatteli sillä lailla, että on todellakin tämmöinen pikkuoperaatio, että vaihdetaan vaan Kiovaa hallinto ja that's it, sillä selvä. Mutta on vain niin, että harvoin sodat sujuvat niin kuin aloittaja kuvittelee. Joo, se on. Ja kovia sotiahan on Yhdysvallat pitänyt yllä myös, että noi on moninaiset. Mutta sitä mä ihmettelen Suomessa, että sä oot hirveen murhaaja tai tämmönen, kun jos sä haluat rauhaa. Puhutaan. Et se on se kaikista pahin asia, jos menet sanomaan tuonne Ukrainaan pitäisi oikeasti niin saada nyt se rauha aikaisesti. Me voitaisiin olla vaikka Suomen diplomaattina niin kuin neuvottelemassa ja sen viemässä, niin ei käy. Se pitää pistää turpa kiinni ja lisää aseita. Joo, mutta ne ei ratkaise tällaista asemasotaa. Et kun se on miinoista ja lapioista kiinni homma, niin se ei aseilla ratkaise tämä homma. Ihan niin kuin käytännön syystä. Et kyllä se Suomesta ilmapiiri on erikoinen. Tämä poikkeaa muusta Euroopasta. Ihan niin kuin Gallupien mukaan, niin me ollaan kaikkein sotaisin tässä hommassa. Me ollaan kaikkein eniten tunteella mukana. Ehkä se johtuu tästä talvisodan ja omasta historiasta, en tiedä. Mutta joka tapauksessa, niin kun ei Ukrainakaan mikään kuitenkaan niin kuin ikään kuin mallioppilas ole. Rauhan puolesta puhuminen, että kun se on rikos Suomessa, niin onhan se naurettavaa, mutta asennehan on muuttumassa. Että ihan selkeästi on ryhdytty puhumaan, kun on nähty, että muualla puhutaan rauhasta, niin Suomessakin eliitti alkaa hissuksi puhua rauhasta, koska matkitaan, mitä muut puhuu. Koska kun Amerikassa on ryhdytty puhumaan rauhasta hallintoa myöten, niin sen seurauksena täälläkin ymmärretään, että okei, hismaisten voisi kertoa näin, niin kyllä meidänkin pitää nyt alkaa puhua rauhasta. Että kyllä me ollaan tässä murroskohdassa, että veikkaan, että ensi keväänä tehdään rauha. Tässä on Yhdysvalloissa sekin paine vielä, että homma pitäisi saada niin kuin pelikentältä ennen Yhdysvaltain presidentinvaaleja. Joo, ja se on sitten se toinen juttu. Että se oli yllättävää, kun toi Tucker Carlson, se haastatteli Trumpia, sitten se tuli Eurooppaan
käymään ja se haastatteli Orbania. Ja sitten siltä reissulta sitten teki jotain omaa lähetystä, missä se sanoi, että USA tulee aloittaa avoimen sodan Venäjää vastaan vuonna 2024. Ja hän perusteli sitä sillä, että demokraatit eivät voi mennä presidentinvaaleihin ilman sotaa, koska ne ei tule siinä niin kuin pärjäämään. Ja tämä on tietysti toimittajan oma näkemys, mutta hän on kuitenkin ollut jossain piirissä, missä hän on pystynyt jotakin niin kuin aistia. Että toivotaan, että Tucker Carlson on totaalisesti väärässä. Joo, en mä usko, koska sehän on sitten se sota, kolmas maailmansota on sellainen, mitä Einstein sanoi, että sen jälkeen sitten sovitaan se neljäs kiveen ja kepeen. Eli kyllähän Yhdysvallat ja Venäjä on niin kuin siemelaiset taksaset, mitä muuten Ukraina ja Venäjäkin aika paljon. Eli siis kun siemelaiset taksasista toinen murhaa toisen, niin silloin se toinenkin kuolee. Eli ne ei voi, Yhdysvallat ja Venäjä eivät voi sotia keskenään, se on niin kuin mahdottomuus, se on ihan oikeasti sitten maailmanloppu. Mm. Ja mä luulen, että pikemminkin, riippuu kuka voittaa vaalit, ne voi löytää toisensa. Että rintamathan aina muuttuu. Toista maailmansota ennen Saksa, Natsi-Saksa ja kommunistinen Venäjä, Molotov-Ribbentrop-sopimus, ne oli liittolaisia. Ja sitten yhtäkkiä oltiinkin taas Amerikan kanssa liittolaisia. No, että tässä näitä koalitioita, niitä ei vielä edes katsottu loppuun, että tässä voi tapahtua vielä muutoksia näissä koalitiossakin, kuka tietää, että. Mm. Mutta tämä sota, Ukrainan sota, niin sitä mieltä mä oon kyllä, että jos, mä en ole siis mikään Trumpin ihailija, enkä trumpilainen, mutta sen mä kuitenkin sanon, että jos Trump olisi ollut Bidenin sijasta Yhdysvaltain presidentti, tätä sotaa ei olisi tullut. Ensinnäkin Afganistanista poistuminen osoitti niin kuin Bidenin heikkoutta. Se hoidettiin niin päin persettä kuolla ja voi. Sitten toinen asia, niin Trump olisi tehnyt Ukrainan ylitse diiliin Venäjän kanssa itselleen ja Amerikalle uusen diiliin. Ei sen niin Ukrainasta välitä mitään. Se on vain joku eurooppalainen maa ja ihan tarkkaan varmaan tiedä, missä päin kartalla edes on. Ei se niin kuin hänelle mitään tunnetta siihen, tunne sidettä Ukrainaa. Ja jos se ei olisi onnistunut, niin Putin ei olisi kuitenkaan uskaltanut hyökätä, koska Trump on vielä arvaamattomampi kuin Putin itse. Sitä ei tiedä, miten se olisi reagoinut. Nyt tähän tästä tiedettiin kyllä, että miten Biden reagoi, eli ei juuri mitenkään. Joo. Paitsi, että se mikä yllätti Venäjän kyllä, niin oli se William Burns, CIA:n pääjohtaja, niin kun heillä on äärimmäisen hyvä tiedustelu. Varmasti elektroninen, mutta varmaan siellä Kremlin sisäpiirissäkin heillä on pari myyrää. On varmasti. Koska he tietää kaiken. Et viime syksynä Burns tiesi jo, että helmikuussa tulee Venäjä hyökkäämään. Jolloin hän lähti valmistelemaan pakettia, millä maailmantaloudesta Venäjä kytketään heti irti. Tämä kytkeminen kestäisi useamman kuukauden, mutta se valmisteltiin salaa Jenkeissä ja sitten kun sota alkoi, se kerrottiin EUlle vaan suunnilleen, että näin tehdään. Ja pari päivän kuluttua kaikki Venäjän omaisuus oli takavarikoitu jo Euroopassakin. Kurzweilissä näiden talojen edessä, oligarkkien talojen edessä, oli aseistettu ranskalainen poliisi, teille mitään se enää mökkiin ja sitten heitettiin maasta ulos. Tämä oli niinku täydellinen yllätys Venäjälle, että siitä niinku heidän tiedustelunsa petti. Ja CIA:n pääjohtaja Vivian myös osoitti niinku, ihan niinku aikaisemmin diplomaattina, niin tuossa niinku salaisen poliisin päällikkönä erinomaisen pätevyytensä kyllä. Et kyllä mä myös ihailen, että hän on todella kova luu diplomaattina ja tiedustelupäällikkönä. Joo, ja me ollaan Suomessa sitten niinku just tämä aasi siinä välissä, että kahden iso. Joo, ei meillä ole, kun tässä ei oikeastaan harmaata vyöhykettä paljon, niin ei meillä ole niin kuin liikkumavaraa, mutta on sen verran, että yliopistot voisi pitää yhteyttä ja näin poispäin. Se liikkumavara, mitä on, mitä muutkin eurooppalaiset maat käyttävät, niin sitä voisi hyvin käyttää kyllä. Joo, että meidän pitäisi vaalia niitä meidän omia intressejä. Että. Joo, totta kai. Koska siis jossain vaiheessa jälleen alkaa liennytys, ja kun me ollaan Euroopan haukkamaisin maa, niin liennytysjunasta tullaan kyllä myöhästymään pahasti sitten. Se liennytys voi alkaa tapahtua hyvinkin nopeasti. Siis, niin kuin me ollaan nähty maailmanpolitiikassa, keikaukset ovat erittäin vikkeliä nykyisin. Joo. Toivokamme sitä ja toivokamme rauhaa. Ja tämä on kaupoissa ja isille ja äiskille ja junioreille, niin tässä on luettavaa jouluksi. Takuu varmasti. Ja sitten sen mä haluaisin sanoa, että tämä on todella niin kuin tämmöistä helppoa selkokieltä, eli tämmöinen niin kuin monimutkaiset asiat on niin kuin yksinkertaisen paketti ymmärrettävästi laitettu. Eli tämä on todella semmoinen niin kuin maallikko-opas. Joo, ja se on, vaikka aihe on vakava, niin siinä on paljon huumoria ja ironiaa. Mä näen niin kuin
ironiaa myöskin asioissa. Että... No, otetaanko loppuun joku venäläisvitsi? No joo, voidaan ottaa venäläisvitsi. No, kun tässä oli puhetta nyt tästä niin kuin blokkiutumisesta, että kukaan kenenkin vaikutusvallan alla. Niin, tämä on kylläkin Carterin ja Brezhnevin ajalta tämä vitsi. Niin, Brezhnev ilmoitti, kun he tapasivat, niin Brezhnev ilmoitti Jimmy Carterille, Yhdysvaltain presidentille, että mä näin sellaista unta, niin, että Valkoisen talon katolla liahui punainen lippu ja siinä luki, kaikki maailman proletaarit liittykää yhteen. Jimmy Carter vastasi mielenkiintoista, kas minäkin näin unta, että Kremlin katolla liahui punainen lippu. Brezhnev kysyi, älä, mitä siinä luki? Carter vastasi, en tiedä, en osaa Kiinaa. Joo. Mutta Jenkeillähän on, ne on näitä kertonut tätä näin. Mainio tähän, Ronald Reaganihan on vedellyt paljon noita silloin veteli aikoinaan ja hänellä oli yksi tämmönen tai näin hitsi, muistankohan mä nyt sitten te oikein. Reagan sanoi tätä näin Brezhneville, tai kuka se oli se toinen siinä, että näin, joo, meillä on tämmöinen demokratia tänne täällä meillä USA:ssa, että tänne Valkoisen talon tuolta kadulta voi tulla joku ja tulla juttelemaan presidentille ja sanoa, että herra presidentti, me emme tykkää tavasta, miten hoidat politiikkaa. Ja hän voi silti poistua kadulle ja se on ok. Niin sitten Brezhnev sanoi, että ei tämä ole mikään ongelma. Kyllä meilläkin pystyy kävellä kuka tahansa kadulta tai näin. Kremlia tulee sanoa että näin Brezhneville, että herra Brezhnev, me emme tykkää tavasta, miten Ronald Reagan hoitaa politiikkaa. Aivan. Tähän Brezhnev ja Reaganiin liittyy myöskin sellainen vitsi, että kun Brezhnev oli tosiaan Valkoisessa talossa vierailulla, niin sitten Brezhnev hän harrasti autoa, hän oli aivan autohullu, oli 100 auton kokoelmat. Sitten hän ihaili Cadillacia sitten, Reaganin Cadillacia, ja Reagan sanoi, että joo, että saat tommosen. Brezhnev sanoi, että no eihän mä voi ottaa sieltä vastaan, että sehän korruptiota. Niin sitten Reagan sanoi, että no joo, mutta tästä muodosta $5 summasta käykö niin? Brezhnev sanoi, että joo, kyllä, mutta kato, mulla ei kuin $10, mä otan 2. Eli kyllä Venäjästä ovat kovia kauppamiehiä. Joo, kyllä, kyllä. Mutta hei, kiitoksia. Kiitos kutsusta. Tämä on makea ja kaikkea hyvää kirjalle ja sitten myös kaikkea hyvää toivottavasti Suomelle, että saataisiin tämä velkakierre alas ja sitten myös pidettäisiin naapurisuhteita kaikkiin suuntiin niin kuin pystyssä. Joo, ja kehitettäisiin hyviä uusia tuotteita ja firmoja, koska nyt kun me ollaan tänne Euroopan kainuun, niin meidän pitäisi skarppaa enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Joo, kyllä. Näin se on. Mutta pistetään. Noin. Semmottiin oli tässä. Kiinnostava jakso. Ja ei muuta kuin huonot vitsit oli jo tuohon loppuun kerrattuna, niin nähdään ensi jaksossa jälleen. Eli Tyrnävä sousta näkemiin tällä kertaa.